niin, tervetuloa Ilvesikuisesti Futisfoorumin pariin ja Kaupin kentällä kohta valmistaudutaan Ilveksen jalkapallon edustusjoukkueen harjoituksiin ja sitä ennen saadaan hiukan jutella Lauri Alamyllymään kanssa. Terve Lauri ja kiitos kun ehdit jutella. Morjesta, joo ei mitään. Hei keli kylmenee, mutta pelit kuumenee. Eikö tää aika mukavaa tää loppukausi? Ehdottomasti näistä tärkeitä pelejä niistä nautitaan ja se on hieno, kun ollaan tehty osioita hyvin tällä kaudella pelattu sillä, että meillä on merkitystä näissä peleissä vielä. Se on parasta aikaa. Kyllä, kyllä. Mestaruus on karannut jo klubille, mutta muut mitalit on vielä aika monenkin joukkueen näpeissä. Ja taitaa olla sikäli, että kaikki pahimmat kilpailijat tekin vielä kohtaatte itse. Joo, näin on. Et siinä on tosiaan, pelataan vielä just, eilen oli SJK:ta vastaan, sitten Lahti, KuPS ja Mariehamina vielä edessä. Että tosiaan, mitä vaan voi tapahtua ja koitetaan vaan pitää fokus siinä päivittäisessä tekemisessä ja sitä kautta luotetaan siihen itseemme ja tulee se tulema. Aivan. Ja taitaa olla helpompaa silleen, kun narut on hiukan niin kuin omissa käsissä, ettei tarvitse pelkästään kytätä, miten muut pelaa. Joo, kyllä se on just näin, että kivempi se on itse ratkoinen, että ei tarvitse tosiaan koko ajan miettiä vaan, että nyt täytyy jonkun voittaa joku ja jonkun joku, että pystytään itse vaikuttamaan asioihin. Aivan. Mites kun vertaa viime kesään, paukutit 9 maalia ja nyt tällä hetkellä vasta 2, sulla tulee pikkusen kiire, että pääset ylittämään tämän maalitavoitteesi. Joo, tulee ehkä, mutta ei se ole itseisarvo omassa pelissä ja omalla pelipaikalla se maalien tekeminen. Tietysti niitä haluaisi tehdä enemmän ja näin, mutta ei se niinku, yritetään auttaa joukkuetta niin sillä tavalla, kun on parasta että, ja miten pystyy. Niin. Aivan. Sillä ei ole väliä, kuka ne maalit tekee, kunhan niitä vaan syntyy. Joo, kyllä se on just. Mites kumminkin, kun se maalimäärä on hiukan pudonnut, sulla intti oli tuonne kesäkuuhun asti, joka varmaan vaikuttaa, mutta muuttuko sulla esimerkiksi rooli joukkueessa viime kauteen verrattuna, vai mikä siinä voisi olla yksi osa syy? No en mä tiedä sitä roolista, että se on, oli silloinkin monta erilaista roolia, niin kuin pelasin, että joskus olempana, joskus ylempänä, ja sama jatkunut tällä kaudella, että ei se varmaan siitä, että joo, tietyllä tavalla siitä, ehkä siitä armeijasta maksetaan nyt vähän velkaa siitä vähän huonommasta harjoittelukevästä ja talvesta, mikä oli alla, että se niinku tietyllä tavalla varmaan näkyy, mutta se ei niinku, en mä tiedä mikä siinä on, se ei ole nyt ollut ihan niin hyvä vide täällä niin sanotusti, mutta niin kuin sanoin, niin autetaan joukkuetta sitten muuten kuin niitä maaleja tekemällä. Aivan, ja joukkue on tällä hetkellä aika hyvässä iskussa. Kyllä, näin voi sanoa ehdottomasti. Hyvä meininki on päällä. No niin. Hei, sä kävit alkuvuodesta tuolla Saksassa vähän testileirillä Nürnbergerin joukkueessa. Mitäs fiiliksiä sieltä jäi? No ei siinä kummempi, että se tosiaan oli just siinä tammikuun puolen välin paikkeilla taisi olla se. Ja se oli omanlainen kokemus ja ei siitä sen kummempia, että mukava siellä oli käynyt, näki senkin testimaailma, että ei nyt mitkään ihan parhaat fiilikset ehkä sieltä jäänyt, että siinä oli jotain juttuja, jotka olisi voinut ehkä paremminkin hoitua tai tavallaan, mutta ei mitään. Aivan. Tuossa on kohta puoliin tulossa taas maajoukkuetauko ja säkin oot siellä pikkuhuhkajien leiriryhmään valittu ja pari ottelua varmaan pitäisi päästä pelaankin. Ja mikä parasta, niin siellä on Mikael Soisalokin, eli saadaanko viime vuotista linkkiä taas näkyviin? No toivotaan, että päästään samaan aikaan kentälle ja löydettäisiin taas se homma, mutta tosiaan hieno homma päästä sinne mukaan taas ja lähdetään hakemaan avausvoittoa karsinnassa. Aivan. Mitenkä ne pikkuhuhkajien pelit, kun vertaa näihin Veikkausliigan otteluihin, niin kuinka paljon ne eroaa ja millä tavalla toisistaan? No, aika paha sanoa, että kyllä se on nyt niin kuin jo, sielläkin on niin kuin ne on aikuisten pelejä sillä tavalla, että jos miettii muutama vuosi takaperin poikien maaotteluita, niin siinä oli se ero tietysti semmoinen, ehkä semmoinen fyysisyys ja muu, että sitten siellä oli ehkä enemmän semmoista niin kuin teknisempää putista ja vähän eri tavalla sillä lailla, mutta nyt on aika niin kuin vaikea sitä, että riippuu niin paljon ketä vastaan pelaa, mitä joukkoja tulee vastaan, että aina on tiettyjä juttuja, mitkä eroaa, mutta paha sanoa sillä nopeasti. Aivan. Sulla kumminkin on henkilökohtaisessa tavoitteet tuolla Euroopan kentillä tulevaisuudessa. Onko joku ilmansuunta, mihinkä niin kuin mieluiten menisit, jos pääsisit itse asiaan ja vaikuttaa?
En mä tiedä, vaikea se on, kun se on niin monesta asiasta kiinni ja harvoin sitä pääsee ihan täysin päältä valitsemaan itse, että mihin lähtee, niin en ole miettinyt sillä sitä, että olisi joku yksi tietty, että ihan otetaan mitä vastaan tulee sitten, jos kaikki asiat on kunnossa, niin kuin muut asiat siinä siihen vaikuttaa niin moni juttu, että sillä on niin väliä sitten itsessään sillä maalla, että mikä se on. Aivan. Kuinka paljon esimerkiksi nyt, kun pikkuhuukkaatkin pelaa niitä pelejä ja siellä on kumminkin on tarkkailijoita katsomassa peliä ja saattaa tulla jutuillekin pelin jälkeen, niin kuinka paljon ne asiat, vaikka ne ei pitäisi vaikuttaa, niin kuinka paljon ne silti ehkä jää vaikuttaa? Jääkö niitä takaraivoon kolkuttelee? No ei, täytyy sanoa, että ei kyllä jää. ei semmoisia kyllä mieti oikein ollenkaan. Että ehkä joskus niinku nuorempana sitten, jos oli niitä ekoja kertaa ja joku sanoi, että nyt on siellä katsomassa sieltä ja taiskautta, niin saattaa olla vähän semmoinen, että no niin. Mutta ei se, kyllä niitä nykyään on niin paljon, kaikki pelit on netissä ja kaikki näkyy, että se on niinku itsestäänselvyys, että aina on niinku, aina on silmiä tarkkailemassa, jos hyvin kulki. Aivan. Nyt seuraava peli, kun tätä haastatellaan, niin on Lahti. Millainen joukkue Lahti on? Millaisella taktiikalla te lähdette Lahteen kaataa? No sitä tuossa nyt tänään ja huomenna käydään varmasti läpi, että miten lähdetään tällä kertaa Lahteen vastaan. Ja Lahtihan on ollut hyvä tällä kaudella. Vahva joukkue, puolustaa tiiviinä keskikentän ja vaarallisia pelaajia hyökkäyssuuntaan. Ja sitä tosiaan mietitään ja juonitaan kuviot siihen, että lauantaina saataisiin pisteet. Aivan. Ja miten eilen oli kumminkin suhteellisen tiukka peli, myöhäinen vieraspeli Seinäjoella. Onko liian lyhyt palautumisaika, kun peli on kumminkin nyt jo sitten lauantaina? No niin, se nyt on semmoinen, että siihen ei oikein pysty vaikuttaa. Tuohan se tietysti ei kovin montaa kymmentä tuntia ole tässä pelien välissä, mutta on nyt meillä on laaja materiaali ja löytyy pelaajia monelle pelipaikalle, ketkä voi ehdottomasti laittaa ansaitseen. Päästään avaukseen enemmänkin kuin se 11, että se on niin kuin hyvä juttu meillä nyt, ei ole suurempia loukkaantumishuolia ja näin. Ja nyt tehdään tosiaan kaikkemme niin kuin päivittäisessä tekemisessä niin kuin arjessa se, että oltaisiin valmiina taas lauantaina ja niin kuin varmasti ollaan. Aivan. Eli siellä on niin kuin valmennuksella on semmoinen positiivinen ongelma, koska hyviä pelaajia on enemmän kuin kentälle saa kerralla laittaa. No näin, voisin uskoa kyllä. Ei, tähän loppuun vielä, niin kausi päättyy teillä Maarianhaminassa se viimeinen ottelu, niin minkäs värinen mitali siellä kaulaa lyödään roikkuu? No kyllä, siitä lähdetään, että se on se hopeinen mitali. Aivan. Hei, kiitoksia haastattelusta. Tsemppiä loppukauteen. Uskon, että me saadaan se hopeinen mitali kaulaa roikkuu ja päästään nauttimaan mitalista. Kiitoksia. Kiitos.